Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on Pekka Päkä-Ahven ja tässä on meidän totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet tolkun ihmisestä. Mä halusin nostaa tämän asian vaan nopeasti esille ihan sen takia, että tämä koskettaa mun identiteettiä tietyllä tavalla ja mä koen aika turhauttavana, että julkisessa keskustelussa tolkun ihmisen ja tolkullisuuden käsitteitä yritetään vetää jotenkin maanrakoon ja sotkea suohon. Ensinnäkin siis mä oon ollut kirjoittamassa tai allekirjoittamassa Tolkun manifestia aikoinaan, joka julkaistiin useamman kirjoittajan ja muutaman muun allekirjoittajan kanssa. Ja myös mun karjalaiset sukujuuret sekä juuret tuolta pohjoisesta aika vahvasti on pitänyt mun puheenparresta tämän tolkkusanan. Ja varmasti kaikki niiltä seutuvilta kotosi olevat pystyy allekirjoittamaan, että siellä on puhuttu pitkään hyvin selkeästi tolkun miehistä ja tolkun naisista ja tolkun ihmisistä. Ja siksi mua harmittaakin, että esimerkiksi erään kansanliikkeen perustaja Johannes Koski sai aika valtavaa huomiota Twitterissä twiittaamalla, että tolkun ihmiset on kuin ne lapset, jotka katsovat väkivaltaa vierestä silloin, kun toista pahoinpidellään, koska se oli jonkun toisen ongelma. Älä ole tolkun ihminen, puolusta heikompia. Ja no ihan lähtökohtaisesti niin tolkun ihminen, tolkun manifestissa määriteltiin maltilliseksi, kaikkien kanssa dialogiin kykeneväksi, johdonmukaiseksi ihmiseksi, joka etsii maailmasta totuutta. Eli tolkun ihmisyys ei tämän perusteella ainakaan sulje mitenkään pois sitä, että puolustettaisiin oikeudenmukaisuutta ja puututtaisiin epäoikeudenmukaisuuteen ja siihen kaikkeen väärään, mitä maailmassa on. Ja tämä onkin tämmöinen karikatyyri, joka tolkun ihmisestä on tuolla vasemmassa äärilaidassa ikävä kyllä haluttu luoda. Että ihmiset, jotka ei halua valita kulttuurisodassa välttämättä puoltaan tai ei halua asemoitua jonnekin äärilaitaan tai polarisoida väkisin poliittista keskustelua, niin he on jotenkin tämmöisiä maanisesti jotain kultaista keskitietä vaalivia ihmisiä, jotka ei halua olla mitään mieltä mistään asioista tai ei halua taistella oikeudenmukaisuuden tai hyvien asioiden puolesta. Ja tämä kertoo mulle sen, että nämä ihmiset, jotka hyökkää tolkun ihmisiä ja tolkullisuutta terminä näitä vastaan, niin ei haluakaan, että maailmassa olisi tolkkua, vaan he haluaa jostain syystä, että ihmiset valittis puolensa ja maailma polarisoitus, jotta sitten päästäisiin ilmeisesti ottaa mittaa siitä, että kuka tässä kulttuurisodassa oikeastaan voittaa. Mikä ääripää löytää siinä taistelussa tiensä huipulle. Ja mä en ainakaan tolkun ihmisenä halua semmoista. No ehkä tympeämpää oli lukea sitten vihreiden entisen puheenjohtajan Touko Aallon twiitti, jossa hän komppasi, että koen kuitenkin Johannes Kosken tavoin, että käsite on kääntynyt itseään vastaan. Ja jälleen kerran, tämä käsite ei ole kääntynyt yhtään mihinkään, vaan sitä yritetään väkisin kääntää. Edelleenkin suurimmassa osassa Suomea tolkullisuus, tolkun ihminen, tolkun mies, tolkun nainen, tolkullinen tyyppi tarkoittaa aivan jotakin muuta, mitä nämä kaksi twiittiä antaa ymmärtää. Ja mun mielestä on niin typerää, että mä koen, että mun täytyy ottaa tähän asiaan kantaa, koska myös kielitoimisto on tähän asiaan ottanut kantaa ja kielitoimiston sanakirja määrittelee sanan tolkku seuraavalla tavalla. Ymmärrys, järki, harkintakyky, taju, järkevyys, järki, mieli. Eli tismalleen se tapa, millä se tuolla pohjoisessa ainakin liikkuu ihmisten suussa ja siellä käydyssä diskurssissa. Mä siis vaan halusin sanoa, että mä tuun jatkossakin käyttämään näitä tolokun termejä. Tolokullinen ihminen, tolokun ihminen, tolokun mies, tolokun nainen, tolokku. Ja ottakaa siltä vaikka se O, jos ottaa vähän oululaisia, niin saattaa sillä omalla murteella ne murtaa nää, mitä haluatta. Mutta mä en tuu tässä asiassa väistyyn, enkä mä hyväksy sitä, että vakiintuneita termejä, hyviä termejä, yritetään väkisin ääriaineisten toimesta kaapata ja kääntää tarkoittaa jotakin, mitä ne ei oikeasti tarkoita. Mutta se siitä tällä erää, me palaamme myöhemmin asialle, se on moro.